Joopa joo. 10. päivää syyskuuta mennään ja mikäs viikonpäivä? Se on lauantai-päivä. Pitäis lähteä käymään tuolla Angthongissa. 31 astetta on lämmintä ja oikein mukava keli on kyllä. Tuommoista jotain pientä pilvehöttöä on taivaalla, mutta satteista ei nyt vaihteeksi ole mitään tietoa. Eilen oli pitkästä aikaa täysin satteetun päivä, ei tullut pisaraakaan vettä. Koiratkin siellä nurmikolla. Mikä sinua kutittaa? Mami. Joo, se on käytävä ensin vähän suihkussa. Tuossa kaiken näköistä touhunut aamupäivän, niin vähän on niinku nihkeä paita. Pallaillaanpas kohta asiaa. Joopa joo, sitten ollaankin jo reissun päällä. Bon Voyage luki tuossa tien varressa. Sieltä jäi kommenteista eilen mieleen. Siellä oli YouTube-kanava Meidän perhe reissa. Kommentoinut, että onko minä käyttänyt niitä semmosia tyynytuotteita, mikä onko se nyt Thermaselli vai mikä se on se yksi malli. Täällä on vaikka kuinka monenlaisia mallia. Niitä tyynykarkotteista, missä kuumennetaan sitä tyynyä ja sieltä tuloo sitten myrkkyä, kuulemma toimiva ratkaisu näihin itikkahommiin. Niin on mulla joskus semmonen ollut kauan sitten, mutta siitä eteenpäin on pärjännyt noilla hyttyssavuilla ja joskus sitten sitä suihketta laitan semmoista sitronella öljysuihketta, missä ei ole mitään varsinaisia myrkkyjä. Lähinnä nyt jos ilta-aikaan tuolla peltoalueella ja muuten on, niin siellä on niin hemmetisti hytikoita, että ei taho muuten pärjätä. Olisihan se tietenkin varmaan hyvä, voihan sitä joskus kokeilla taas uudestaan tulloo vastaan, mutta aika hyvin mä oon tottuna näihin itikoihin täällä, että ei ne sillä lailla enää hirveitä pattia aiheuta. Joskus aina kun vuoden aika vaihtuu nää itikkalajit, niitähän on täällä tosi paljon, niin sitten ne vähän aikaa kutkuttaa, mutta sitten kun niihin tottuu, niin se menee kyllä ohi sitten. Ei niitä aina oikeastaan edes huomaa. Täällä on joku tietty, jo taas tuu vastaan. Kaista käytössä. Pari huutukaista katkaivuria. Näkyy oleva touhuavat tienvarsia. Ovat näköjään purkaneet katuvalotkin täältä pois. Vai onko nuo sitten, että ne laittaa käytettyjä valoja tänne? En tiedä. Saattaa olla semmonen homma, että ne laittaa käytettyjä valoja tähän tien varten. Nuo murkulat on nosteltu tuohon ja siinä oli käytettyjä lamppuja tuossa murkuloiden päällä. Tai tuommosia betonijalustoja, mikä upotetaan tuonne maahan, kun tulloo katuvalo. Olla, että tekevät kierrätyskatuvaloja.
Tässä on kyllä ihan UV-outokaisia valoja tässä kohdalla. Tuolla vasemmalla puolella tietä. Nämä ei ole mitään kierrätysvaloja. Äkkiä nousua lämpötila. 33 mennään nyt. Aletaankin tulla Angthongin alueelle. Täällä on näköjään veenpumppausoperaatio. Meinaa nähtävästi tuluvia tuolla. Joo, siellä on vettä aika reilusti tuolla asuntoalueella. Jokiin mennään, Chaupajan joki mennään tuossa meidän oikealla puolella. Kylläpäs haisi muuten pahalle tuo vesi. Se on varmaan seisonut siellä, niin kaikki kasviaine siellä märkänyt. Tuli oikein tuommoinen ammoniakin tuoksu sieltä. Tämähän nyt etenee vauhdikkaasti. Kaikki 30 kilometriä tunnissa. Mitähän se nyt oikein suunnittelua? Taksiluvat tuossa autossa kuin siniset kilivet. Tai henkilöliikenneluvat. No ei se kyllä saa siihen lullaansa vauhtia nyt millään. 20 köröttelyllä. Siinä oli joku promootio meneillä. En kerennyt nähdä mitä ne siinä touhus. Kalatori siinä meidän vasemmalla puolella. Toinen niistä. Angkongissa on 2 kalatoria, mitkä ostavat kalaa tukkuna ja myyvät tukkuna sekä sitten pienemmissäkin määrin. Mopo tulloo kyllä niin lojaa, että annetaan sen mennä ensin. Noita näkyy täällä paljon, en tiedä näkyykö kuvassa, mutta tuossa eellä menevässä autossa, niin silloin tuolla peräkonttitilassa, niin riistikkäin tuommoiset ruostumaton terästä olevat putket jäykistää runkoa sitten. On niinku parempikin ralliauto. Mitä näkyy noissa lava-autoissakin, niin lavaan takaosassa. Sieltä on otettu se luukku pois ja sitten on painettu semmonen ristikko sinne. Suosittua puuhaa nuorison keskuudessa tuo autojen ja mopojen tuunaaminen. Kaiken näköisillä kilikkeillä. Joo, eipä se eilen tosiaan sajellut, vaikka 97% sateen mahdollisuus oli, niin säätoitotuksen mukaan. Siinäkin on mopolla liikkuva kanagrilli. Täällä Taimaassa on kyllä hyvä tuo grillitouhu ja katuruoka, niin melkein vaikka oot missä pikkukylillä, niin ei tarvii pitkin mennä, kun löytyy evästä.
evästä jos alkaa hiukasemmaa. Lyötävä tähän parkki. Tuossa kulman takana siinä on tuota pikapankki. Mutta se on semmonen paikka, että siellä ei kyllä ikinä ole parkkipaikkoja. Pankkien aukiolopaikka aikana, niin siellä on se pankin parkkihalli, mutta tuota niin, nyt on lauantaipäivä, niin pankki on kiinni. Kävin itse asiassa eilenkin pikapankilla, mutta taisinko kaikki törsätä. Meleke. Ei vainenkaan. Tässä on vähän hankintoja, niin täytyy tuota niin nostaa vähän isommalti. Joopa joo. Pikku kävelymatka oli. Tuonne automaatille. Tuossakin olisi ollut automaatti. Mutta mun kortti ei jostain syystä toimi tuossa automaatissa. Se ei anna minulle rahaa. Niin pit käydä tuolla kasikorni automaatilla. Oho, siinähän se Mitsu jo onkin. Meinasin kävellä ohi. Kylläpä tarkenoo taas. Ei tuolla ulkona niin kuuma oo. Reilu 30 astetta, mutta tuli auto, niin jopa rupes pukkaamaan hikeä. Nyt laittaa puhaltimet täysille. 50,9 astetta näyttää lämmintä. Ja voi sanoa, että on lähelle niinku sauna. Joopa joo. Ne asiat tuli hoidettua. Nyt meidän pitäisi lähteä ajelemaan tuonne pohjoisiin päin pikkuhiljaa. Viisitoista kilometriä kuitenkin mennään tuota Jaavaijajoen vierustata ylöspäin. Tai noin sinne päin. Se on vaan semmonen arvio. Ja tiellä numero 309 matkustetaan Hangtongista pohjoiseen päin Chaopaijajoen länsirantaa myöten. Tullaan sitten vaikka tuolta itärannan kautta takaisin. Siellä muistaakseni on silta. Silta, mistä pääsee yli sillä seuvulla, mikä ollaan menössä. Tässä matkan aikana 15 kilometrin pätkällä ei taida olla yhtään siltaa. Yhtään siltaa joen yli. Tai ainakaan minun muistin mukaan. Siinä on melkoinen puukuorma tulossa pick-upin kyytiin. On kyllä jouset varmaan pohjassa. Tuossa vasemmalla puolella varmaan joku urheilustadioni, kun
sieltä pilikottaa tuommoiset isot valoheitin tuommoiset pölyvät. Neljä isoa pölyvästä, missä on mahdottomasti valoheittimiä. En tiedä, en ole koskaan käynnä siellä. Ei ole ollut tuolle suunnalle oikein asiata. Yhdellä reissulla silloin joskus näillä videoilla, niin ajelin Saupajajoen vartta, niin meinasin mennä käymään, ajelin mopolla, mutta näkyy nuo pylyvät, mutta sitten jossakin vaiheessa mä eksyin, eikä niitä enää näkynytkään. En sitten tiennyt enää, missä se on. Täällä on joku viljellyt paljon näköjään tanpalmuja ja kookospalmuja. On kyllä vanhoja, kun ovat isoja. Kymmeniä vuosia vanhoja. Täällä seisoo joku iso buddha-paatsas tuolla oikealla puolella. Aika korkea, mutta ei niin korkea kuin siellä Wat Muangilla, missä joskus on käyty. Siellä on yli 90 metriä korkea. Mitähän tuo olisi? Olisiko 30 metriä? Aika iso sekin. Ajella on vähän vaikeata vauhtia tuo edellä menevä auto. 70. Ei oikein tällä autolla niin hyvää vauhti, kun vitoselle se on vähän liian hias vauhti vitosvaihteelle ja nelosella taas saa houvottaa. Eipä tästä nyt oikein ohikaan pääse. Joo, nyt me mennään Saupajajoen toiselle puolelle. Temppeli näkyy olevan molemmilla rannoilla. Molemmilla rannoilla omaansa. Tässä ei turhan paljon näitä ylityspaikkoja ole tässä jokin varrella. Siellä täällä hissukseen. Täällä on näköjään punaiset valot. On monennäköistä sälää tuossakin liikkeessä myynnissä. On autoöljyistä katuharjoihin ja tai luutiin ja lattiaharjoihin. On vaikka mitä. Vanha ajan sekatavarakauppa. No siinä on sitten luutakauppa ihan erikseen seuraavana. En ole tuollakin vaikka mitään muuta. Siinäkin on samoja öljyjä ja hattuja ja muita. Ihan samoja tavaroita, mitä tuossa vieressäkin liikkeessä. Joskus siitä puhuttukin, että perhana olisiko meidän pitänyt kääntyä tuosta. Ois muuten pitänyt. Taas se vain höpötellessä tuo homma. Käännytäänpäs ympäri. Sitä kun hän
sitä, että missä ollaan Mänöös. Nyt saadaan ihan hyvää marssivaltikin. Ei oo pörröttelijöitä eessä. Siinäkin joku minitori. Tästä tulee sieltä. Täälläkin on näköjään pumppuoperaatio käynnissä. On vähän isompi pumppu. Sehän roiskaatti, vaikka tuota niin näytti, että se on niin levällään tuo vesi tuossa, että sitä paljonkaan ole, mutta roiskauttipa kuitenkin. En muista, olisiko tässä seiskan leiskaa tämän tien varressa. Voisi käydä tuota niin hakemassa vähän juotavata. Joo, kyllä täälläkin ranta-alueella tuluvi. Pumppuja siellä täällä. Täällä oli ihan tavallinen tak-tak-pumppu. Nainen oli siinä koneenhoitajana. Joo, siellä oli tuossa, mikä tuo temppeli on, niin piha täynnä vettä. Tää on kyllä niin maaseutua tämä alue, että taitaa olla, että me ei sitä seiskan leiskaa eikä muutakaan kauppaa tuota löydetä. Ei oo kuin talo siellä täällä. Tuossa menisi tietenkin meidän vasemmalla puolella parin kilometrin päässä niin Aasian highway, mutta ei mä nyt viititä sinne lähteä. Samaa matka olisi kotiin ja sieltäkin. Mutta mukavampi törryytellä näitä pieniä teitä. Pappa vissiin käynyt leikkoamassa banaanioksia. Tuommoinen sirppi, pitkävartinen pikkusirppi matkassa. Sillä on kätevä leikata noita banaanihoksia. Joku tuossa kommenttikentässä antoi mulle semmoisen vinkin noihin pajahommiin, että maalaa, nyt meinaa lähteä ääni koko ajan. Maalaa ensin tuota niin ne raavat ennen kuin hitsaat. Putsailet sitten vaan ne kohdat, mistä hitsaillaan. Niin kyllähän se tuollaisessa monimutkaisemmassa systeemissä niin on ihan hyvä konsti sekin, mutta tuollaisen häkkärän maalaaminen pensselillä niin ei se ole kuin 15-20 minuuttia, kun se on sujittu, vaikka se on kasassa. Mutta siinä on kuitenkin silti noita liitoskohtia, niin siinä on aika paljon niitä, niin veikkaan, että siinä maalin poistamisessa niin menisi enemmän aikaa kuin siinä, että tuota maalailoo sen sitten. Täälläkin on vesipumppuja. Maalailoo sen sitten samalla vaivalla, tai oikeastaan pienemmällä vaivalla, niin sitten kun se on kasassa. Olen joskus jotakin kattorakenteita vaikka ja semmosia on tehnyt, niin mitkä on sitten vaikea maalata, niin tuota maalannut etukäteenkin. Mutta tuota niin tuommosia pienempiä, niin ne on, ne on pomppuja kyllä. Pieniä 2 tumman putkia. Ihmiset yrittää pitää asumuksensa kuivana.
kartongiin takaisin. Fiksiin merkki sieltä jo äsken hämötteli tuolta puitten takka. Joku kysel tuossa kommenteissa, että mitenkä nuo sakot, niin mitenköhän se kysymys on, että mitä sitten kun on saanut sakoon, niin voiko samasta asiasta saada sakkoa toisen kerran, niin tai saako jatkaa matkaa? Esimerkiksi jos on ilman kypärää tai jotain muuta vastaavaa, niin tuota kyllä siitä matka jatkuu ja sillä sakkolapulla saat vapaamatkustajana ajaa ilman kypärää. Saman päivän sisällä et saa toista sakkoa, jos sä tulet menemään toiseen ratsiaan. Se on tavallaan sitten vapaa lippu rikkoa lakia sen jälkeen. Mut se on vaan sen päivän aikana sitten. Ei se enää vaikuta seuraavana päivänä. Näinköhän keretään vihiriellä. Ei keretty. Just pahimmoille. Tyttö yrittää siinä muovipussilla suojata naamaa, että ei vaan pääse ruskettumaan. Se on täällä taimassa toisinpäin, että tuota Suomessa kun halutaan ruskettua ja eurooppalaiset haluaa ruskettua, niin nämä haluaisi olla mahdollisimman vaaleita, nämä taimaalaiset. Eipä se taida tuo muovipussi siihen paljon auttaa. Minä katsoin, että se on ihan pikku tyttö, mutta ei se ole vissiin olekaan, kun näkyy tatuointia oleva niskassa. Täällä monesti erehtyy luulemaan noita ihan lapsukaisiksi. Päästiin jatkamaan matkaa. Siinä on ollut minkäännäköistä kauppaa tuolla pitkällä välillä. Joku kanarilli oli siinä, mutta ei muuta. Nyt nuo liikennevalot taitaa olla meitä vastaan. Myötä ei päästä taas punaisiin valoihin. Vai keretäänkö? Me nyt kerettiin. Sittenkin just ja just. Melkein viivan kohdalla vaihtui keltainen. Täytyy käydä tuossa huoltoasemalla, siinä on se eispä. Jano ottaa niin vietävästi. Joopa joo! Juomat tuli ostettua ja ne on tullut jo juotuakin. Ollaan melkein kotona. Pitipä läpättää puhelimessa tuolla välillä, tuossa välillä, niin ei tullut vilimiä. Astetta näyttää nyt. Lämpömittari. Siitä tuli ihan lämpöinen päivä. Jaa, täällä on ollut tasooni. Tasooni tuota ruohonleikkuu puuhissa. Se ei ole nyt käynyt vähän aikaa ruohonleikkuupuuhissa, kun sillä on ollut jalakojen kanssa vähän ongelmaa.
ongelmaa, että ollut jalat kippen. Ei ole pystynyt raivaassa hän kanssa heilumaan, mutta se on silti ollut töissä tuolla temppelillä joka päivä. Ei ole jäänyt kotiin poteemaan. Se on sitten tehnyt muita hommia kuin raivaassa hommia. Kastellut istutuksia siellä ja muuta. Pensaitten leikkelyä ja sen semmoista. Se on niinku puutarhahoitaja siellä temppelillä. Ja on se sitten aina, jos siellä on jotakin tapahtumia, niin sit se on joko siellä ohjaamassa liikennettä tai muuten järjestyksen valvojana. Joopa joo! Onpas se nyt taas ihan vituurallaan tuo kamera. Ei se suorassa ole vieläkään, mutta mänkön nyt tuosta män kerran. Joo, kello on täällä 3:30 ja sain tuossa just tuonne Messengeriin niin semmoista tietoa, että sieltä on Suomesta tulossa vieraita. Jimmy Rönnqvist Suomesta lähti ajelemaan meille päin, tulee käymään kylässä. Ja minun täytyy tässä nyt ruveta tekemään tämän videon valmiiksi, niin ei sitten illalla on aika paremmin jutustella sitten. Elikkä me pallaillaan huomenna asiaa uudella videolla ja ihmetellään sitä sitten lisää. Mutta tälle päivää se on nyt, se on moro.